doing the will of the Father Isä Jumalan tahdon tekeminen might involve you moving totally out of your home. voi saada aikaan sen, että lähdet kokonaan kotoasi pois. It is not easy. Se ei ole helppoa. In this postmodern era, people simply take the will of God and try to fit into their will. To Tässä fit in. postmodernissa aikakaudessa ihmiset ottavat Jumalan tahdon ja yrittävät mukauttaa sen omaan modernin elämäänsä. And that's why the Lord is warning here. Siksi Herra varoittaa tässä, That be careful with modern salvation. että olkaa varoisia modernin pelastuksen kanssa. Nominal salvation, which is shallow. Semmoisen pinnallisen pelastuksen A kanssa. Christian worship experience that does not convict you to sin makes you comfortable with sin in the church. Tämmöinen kristillisyyden muoto, joka on niin kuin, saat niin kuin turta synnille. Ja Where you cannot rebuke sin too much. If you rebuke, people will walk away. jos sä et uskalla nuhdella ihmisiä liikaa, koska jos nuhtelet heitä, he kävelevät pois. The Lord is saying, be very careful with that kind of modern salvation. Herra sanoo, olkaa tosi varovaisia tämän tyyppisen modernin pelastuksen And that's kanssa. why he has brought somebody that looks like me with all this kind of protest against the generation. Ja siksi hän on tullut minun kaltaiseni tänne tämmöisen protestin kanssa tätä And sukupolvea telling you, vastaan. please go back to the original salvation of the cross and the blood. Ja sanoin teille, että pyydän, palatkaa takaisin siihen alkuperäiseen Jeesuksen veren ja ristin The pelastukseen. original salvation of the fear of God. Siihen Jumalan pelon alkuperäiseen pelastukseen.